tervetuloa seuraamaan uuden toivon seuraavaa osaa ja aloitetaan ikävillä uutisilla. Meillä Gabe on pahana ja ongelman perussyynähän on se, että täällä on jouduttu syömään ilman ruokapöytää ja jouduttu nukkuu ulkona ja jouduttu nukkuu maan pinnalla ja kylmäkin oli ja kaikki on huonosti ja sitten joutuu vielä juoksentelemaan munasilteen ympärissä. Kyllä siinä ihmistä harmittaa, kun näin pääsee käymään, mutta toivotaan, että tilanne nyt korjaantuu, kun me tuosta saatiin Gabelle omaa sänky. Ja tehdään nyt vielä sen verran tohon, että laitetaan siihen oviikin. Noi. Olisiko hyvä olla? Okei. Mutta tosiaan, niin tuolla on meillä vielä toi kuuleri, niin töräytetäänpäs, että se pitäisi yhden asteen pakkasessa ja okei, kukas meillä seuraavaksi meinaa? Liisa. Mitäs meidän Liisalla on mielessä? Mitä? Kuka sua on loukannut? Eihän täällä ole kuin ainoastaan mukavia keskusteluita. Okei. No, ehkä toi. En ymmärrä. Tämän mukaan joku on ollut kiusannut, mutta en osaa sanoa. Okei, no tietysti toi Keipo on vähän noihin ärsyyntynyt, mutta ei maahan mitään. Nythän me tietysti hyvä, kun muistutitte, niin tohon laitetaan vielä riittävästi materiaalia, mutta ovi siihen ja kyllähän meidän täytyy taas puita alkaa nurite pistää, ja toi ystävämme Gabe saa kyllä tehdä asioita. No niin, nyt mä klikkasin sen raidin pois. Katsotaas, mistä täältä on tulossa tuolta. Tiina. Tiina on vähän varttuneempi. Ikää 75 vuotta, mutta ajatteli tulla ryttyilemään. Ei se mitään. Antapa Tiina siellä tulla, ja Tiinahan on hidas kuin taivas, niin me varmaan kohta saadaan uusi häly sitten tohon liittyen, että sieltä sitten niin tulee. Ja hetkinen, mites meillä nyt sitten, niin. Joko nämä piuhat on rakennettu? Joo. Okei, puuttuuko tosta viimeinen johto tosta välistä? Ja tämähän on muuten sellainen, että tosta sitten niin meidän olisi tuo... Ei, kyllä se pitäisi olla kytkettynä. Okei, no mikäs tällä sitten tällä huoneessa on lämpötila? Mistäköhän mä näkisin sen? Hetkinen, ei kun niin, tuolta. Ulkon näette, 25. Mistä? Nyt mä en osaa. Toivottavasti tää on kylmä paikka. Ja ruuatkin lähti siitä. Okei, mut hei. Yö tulossa ja nyt kun mä muistin, että yö on tulossa, niin tsekataas vielä, että mitkä näette hahmojen kyvyt oli tuolla. Liisa ei kyllä ole niinku kykenevä ampuu. Laura olis. Einari on. Ja okei. Ehkä me Liisa kuuleppas. Käy hakeen pisla. Ja Laura käy hakee veitsi. Noin. Saahan silleen niinku, että homma toimii. Ja niinku tonne ylös näkyy ilmoitus, niin meikäläisellä happanee pöperet tonne pihalle. Katsotaas muuten, mikä meillä on tällä hetkellä toi. Tilanne niinku tän kanssa. 3 ruokaa. Okei, tästä nyt varmaan silleen, että lihat pilaantuu, ei maahan mitään. Katsotaas, näkyykö se meidän raidaaja täällä vielä missään. Okei. Liisa on edelleenkin pahana. Miksi Liisa olet pahana?
No ei toi 22 nyt ole kyllä ollenkaan paha. Ja nimeltä puuttuu ovi tuolta. Keip on muuten siivoamassa. Joo, tämähän tässä on, että tuolta niinku toi. Niin meillä inhottavasti on tuo sähkön tuotanto niin, että mä ehkä teenkin tähän nyt sitten to patterin. Tässä patteri tohon noin ja sitten me kansellataan. Eiks mä saakkaan tota johtoina? No tehdään joka tapauksessa niin, että tästä menee patterille. Miksi ei tää mene patterille? Menisikö se? Niin, mutta se varmaan pitää rakentaa. Ja sit se on yhdistetty. Jees. Niin, tosiaan niin kylmiö ei kylmennä kun. Niin onko tää kytketty päälle vai ei? En tiedä. No, hei, kytätäänpäs just menen sanoa, että kytätäänpäs, missä meidän raidaaja on, niin täällähän se on, Einari. Nyt, sulle on homma. Meepäs lätkyttää meleellä ja Liisa meillä on ongelma. No hyvä, Liisa meni kylmiön piilo. Okei. Okay. Ja hei, katsotaas, miten toi koirulainen muuten, niin training, niin laitetaan sitten noin. Miksi tekee tugboatti? Miksi tuolla lukee noin? Mikä on se tunnettu? Hämmentävä. Mitä sillä tapahtuu? Hei, Einari, sori. Sä olisit kyllä Tiinaa voinut ampuakin pitemmästä matkasta, mutta ei kai nyt 75-vuotias mummeli, niin hirveen pahoja juttuja saa tehtyä ja kuulepas, otetaanpa. Ei, siellä on susi. No nyt ymmärrän. Joo. Einari. Actionia. Eli katsotaas. Pest tonne noin ja mene kiireen vilkkaa, koska nimittäin jos tää koirulainen kuolee, niin meillä on ongelmia. Okei. Meillä on ehkä siinäkin mielessä ongelmia, että Einari on ampunut koiraa. Oh-oh. Liisan lemmikkikoira kuoli. Sä voisit Einari nyt hoitaa homman kotiin. Nyt me voitais katsoa. Mä oon vähän epäilen, että Liisa on nyt erittäin pahana. Ja täällä mieliala alkaa laskea. Liisa, meppä äkkiä omaan huoneeseen. Okei. No tää kuoli nyt tähän. Voi harmitus. Meillä kävi nyt inhottavasti näin, että Liisa lemmikkikoira lähti autuamille haukkumaille. Sen lisäksi meillä on myöskin täällä Tiina, joka luultavasti kuolee jossain kohdalla. En aio tässä kohdalla laittaa vankilaa ja pelastaa. Erittäin harmillista. Sanotaan näin. Olisin tässä paremminkin voinut käydä. Einari haki sudeen ja katsotaas nyt sitten, niin rakentaisiko täällä joku tohon kylmien ton patterin. Ja mun varmaan pitäisi jostakin katsoa oikeesti, että nyt se näyttäisi, että täällä olisi niinku 14 astetta tos kohdalla. Okei, 15. Tässä nyt on joku juttu. Ehkä mä en vaan osaa. Vai onko tää oikeesti sellainen, että et. Tässä nyt tapahtuu, jos mä laitan tän noin.
16. Eikö toi alkoi lämpiä? Hei, nyt me voitaisiin tehdä silleen, että jonkun elämän tehtävä on tehdä niin, että nämä kaksi herraa, niin teidän elämän tehtävä on käydä vääntää vipua. Eli siis katkaisia tosta noin, että ja nyt me saatiin tohon patterit ja tää alkoi latautua ja noin, stone cutting on saatu valmiiksi. Nyt voitaisiin miettiä, että mitä pemmikan. Me halutaan tehdä ruokaa. Elikkä se on semmoista bulkkimössöä. Ja nyt sitten, niin totta kai me tehdään tohon tuotantopuolelle, niin stone cutter stable, elikkä kivehakkaajan kylä ja aivan samaa, vaikka ei ole vielä materiaalia riittävästi, niin. No niin, hei, sitten. Keipe valitteli muistaakseni, että romuja puuttu, niin jaha, Liisa on varannut paidan itselle. Okei. Okay. Siinä kävi sille. Okei. Okay. Paljon sitä nyt? 18. Mä en osaa käyttää tätä. Ihan selvästikään. Ja nyt näyttää 20. Okei. Okay. Eli mun jääkaappi ei oo nyt ehkä hirveen hyvää jääkaappi. Mitäs Liisalla menee? Liisa on kyllä vetti herneet nenään, kun siellä tuo lemmikki koirulainen otti ja kippasi. Ja ei se mitään. Käytetään koirasta kaikki mitä tarvii, niin hyödyksi. Ja melkein sanoisin, että tässä vaiheessa niin. Laitetaan taas, mä teen tossa kameran ulkopuolella asioita, jos tuossa jotain mielenkiintoista tulee, niin ruvetaan sitten taas katsoa yhdessä. No nyt tapahtui peräti niinkin jännä asia, kun mä opin käyttämään coolereja, eli tässä ihan selvästi lukee, että kuinka monta astetta pitää tiputtaa, ja kuuleri on nyt säädetty 0 asteeseen, niin kas kummaa, huoneessa 1 aste lämmintä. Eli näin, nyt meidän ruoan ei pitäisi pilaantua ihan niin äkkiä. Ja tossa sen verran vielä vilautan, niin nyt kun me saatiin kivehakkaajan pöytä rediksi, niin mä ton meidän varastoalueen niin nykäsen, että se on sitten tossa noin, niin. Saahan katto siihen päälle ja alueet vähän siistimäksi, niin ei sitten romuut mene pilaalle taivas alla, kun tehdään niin, että katsotaas nyt, merkitäänpäs tosta koko alue stockpile-alueeksi ja sitten niin expand roof, niin näin. Okei, eli saadaan vihdoinkin niin tavaroita sateen suojaan ja meidän koirulainen reppana on viety tonne noin, mutta en tiedä, että miksi häntä ei ole vielä teurastettu. Ehkä jossakin koilla. Mutta palaan taas sitten, kun jotain jännää tapahtuu. Vuorossa seuraava hankaluus meillä tossa hetki sitten, niin. Liisa sai ruokamyrkytyksen, en ymmärrä miksi, mutta siellä se nyt käy oksentelemassa ympärisessä samalla, kun raahailevat tossa kiviä. Mä määräsin, että kaikki lähialueen kiveet niin pitää kantaa tonne noin, niin on sitten helpompi tohon työpisteelle ottaa. Ja nyt tosiaan niin tänne on saatu sekä alue valmiiksi, että sitten meille kävi niin, että tänne alueen sisäpuolelle jäi jänis, niin mä yritän kesyttää se. Okei, sitten tässä just parhaimmillaan sattu eventti, että tänne niin katsotaas. Täällä on joku drone ilmestynyt alueelle, mikä aiheuttaa sen, että neitipuoliset ihmiset, niin niitä se kovasti ahistaa. Toivottavasti ei aiheuta isoja ongelmia, mutta katsotaan. Ja mä tässä ajattelin tosiaan, että nyt tää rupeaa olemaan silleen, että tuolla romut säilyy suhtkot hyvänä tuossa varastossa ja
sitten kunhan me saadaan tuosta kiveä riittävästi, niin mä rakennan tuohon noin alueen, johon mä sitten esimerkiksi laitan tonne, että saavat ruveta tekemään vaatteita. Ja tutkimushan meillä tällä etenee ihan hyvin, että Ja tosiaan niin katsotaas nyt sitten. Okei, missä mun puuvillat on? Eikö mä laittanut tänne? Olisin mä nyt puuvilla halunnut enemmän. Okei. Einaria ahista. No. Ahistako Einaria pahasti? Ei pahasti. Laura on ollut silleenkään. Mutta tehäs niin, että jos tässä nyt jotain mielenkiintoista tulee, niin. Katsotaan sitten yhdessä. Kiviä kantava ystävämme Liisa sai juuri masennuskohtauksen. Tää sanotaan, että hyvin lähellä ollaan sitä pistettä, kun Liisa pärähtää. Ja mutta hetkinen, mitä? Huskyjä. Missä? Huskyjä. Oo, tuolla. Koiria tuli lisää. Okei. Tämähän on hyvä juttu. Me voitaisiin tehdä silleen niin, että katsotaanpas nyt. Mites mä muistelisin, että mä saan näille niin. Katsotaanpas. Animals. Tuuhol. Tehdäänpäs niin, että pysytte sillä kotialueella. Laitetaanpas kaikille noin, että treenat vähän apuilta. Okei, no niin. Hyvä. Mutta Liisa. Voimia Liisa. Vai se lähtee tuolta puita hakeen, kun kannettu. Katsotaan. Toivottavasti tuo Liisan tilanne ei nytteni pahene. Ja tosiaan, tuossa itse huomasin jossain kohdalla, että kuvittelin laittaneen, että tänne tulee koivuja, enkä katsonut tarkemmin. Ja nyt tällä nämä kypsät jutut onkin sitten perunaa. Mutta eipä tuo haittaa. Nyt meillä ruokatilanne toivottavasti tästä kohenee. Ja itse asiassa meillähän tällä tutkimuksessa oli toi pemmikan, että jos tää tästä. Ai Einarikin on pahana. Mikäs Einarilla lähdetään? Einarikin alkaa olla siinä rajoilla, että kohta pärähellään ja se on joo, kun meiltä hauta puuttuu, niin täällähän tää raideri kyleillään tuolla hautumaalle ja nyt kun nää reppanat on tossa noita kiviä kannellut sinne, kun joku antoi semmosen käskyn, että kantakaa, niin. No okei, mut hei, nyt mä saan tosta haskeja, niin. Oho, oiskohan täällä kohtalla haskin pentuja potentiaalisesti. Saas nähdä. Tuo on erittäin hyvä juttu. Saahan vähän tuohon lisää puolustusvoimaa. Kun koirulaisia niin on. Ja nyt sitten, mä en tiedä, onko täällä kukaan käynyt tekemässä mitään. Katsotaas muuten tuo vörkkipuoli, että 2:14. Liisa voisi kyllä ihan tuohon alkaa vaatteiden tekoon. Joo. Kukas siellä? Einari. No joo. Liisa asettu ja Einari pärähtelee. Niin. Hei, katsotaan nyt saman tien myöten sitten myöskin toi kraftaus. Eli Liisa on ainut kraftaaja, mutta kyllähän meillä pakko muitakin on olla. Vähän on heikot. Laura tekee researchia ja sen mä oon laittanut kakkoseksi, mutta no tehdään niin, että kun mä sen pemmikani oon saanut, niin sen jälkeen täytyy säätää vähän Laura, kun Liisa tuolla relaksoituu ja mä oon muuten tänne tosiaan käynyt laittaa pari hevosengen kengen heittopaikka, että jos siitä vaikka mieli kohenis, kun pääsee välillä heittelemään juttuja. Okei, mutta tässä mennään tällä hetkellä ja jatketaan kohti uusia juttuja.
sikäli mikäli, niin tilanne kehittyy suuntaan taikka toiseen. Eli palataan kohta. Okei. Ensimmäinen pärähdys. Einarille viimeinen niitti oli se, että yökukkujan pitää päivällä herätä ja tilannehan on nyt sellainen, että mieli on pahana. Ja Einari täällä nyt sitten psykoottisesti vaeltelee kivääri kädessä. On muuten aina nyt ollut kivääri kädessä meidän siirtokunnassa. En tiedä, onko tämä hyvä asia vai paha asia. Ei välttämättä hyvä asia. Tonne muuten voitaisiin laittaa toi, että metsästetään se. Niin. Okei. Ja Hinnerelle tosiaan, niin mitäs nyt tapahtuu? Okei. Okei, katsotaan muuta, miten mulla toi firefight oli, niin laitetaanpa se tohon ykköstason jutuksi. Okei, siellähän se perinteinen patterin päräys ja tulipalo. Okei, Liisasta ei oo. Mites Laura? Laura on tulossa ja okei. No, katsotaan, että jos toi Laura kerkees hoitaa hommaa ennen kuin edellistä jaksosta tutut jutut, eli eksessiivinen tulipalomäärä lisääntyy ja tästä lää nyt tapahtuu. Liisa on kohta pärähtelemässä, mutta sanotaan, että kyllä toi tulipalo on pahempi asia. Ja nyt näköjään tää on vähän hankala, kun okei, Gabekin tuli apuun. Elikkä ollaanhan täällä nyt sitten tulipaloa sammuttamassa, mutta inhottavastihan tuo näköjään näyttää leviämään tuohon meidän aurinkopaneeleihin kiinni. Kuulepas Gabe, tehdäänpäs nyt semmonen juttu, että aina sä etteikin. Niin. Mitäs sä tässä äsken kävit tekemässä? No, osaatko korjata tätä aurinkopaneelit? Okei, ei. Nyt on vähän paha paikka. Aa! Täällä on raidi-ilmoituskin. Okei. Täällä on iso mies Nuijan kanssa. Miksi mä en nähnyt aikaisemmin tota punaista ilmoitusta tossa? Okei, ja niin, ovi olisi tossa kohdalla hyvää, mutta sitä nyt ei oo. Gabe juoksee karkuun. Missäs meillä toi Einari tällä hetkellä villettää? Mihin se on lähtenyt? Okei, että täällä on niinku pari noita raidereja. Okei, eikä sanonut pari, vaan kolme. Okei, eli siis tulipalo ja raiderit ja mitäs Liisa täällä kantaa? Räästä. Viemässä tonne. Oi vitsi. Oliko tällä Gabellä mitään asetta? No ei tällä nyt kovin kummonen nuija ollu. Saisinkohan mä ohjattua noi tonne. Tehäs näin, että lähetäänpäs ensimmäisenä, missä meidän harmaa karhu on. Lemmikit hukassa. Mielestäni käskin se, että se olisi kotona, mutta se on loukkaantunut. Niin siis joo. Miksi mä nähnyt äsken sitä tossa? Okei, elikkä tehdään joka tapauksessa niitä. Gabe, kipitäpäs tonne. Laura, kipitä tonne. Liisa, no sä saat mennä mihin meet. Oi itku. Gabe otti osuma. Juokse, Gabe, juokse. Juokse. Okei, hyvä siellä. Koirulaisista yksi tuli noin. Siis mikä? Konekivääri. Nyt ei oo hyvä.
ei oo hyvä keipon kyleellä. Liisa, nyt sun kanssa tehdään semmonen juttu, että sä menet tonne. Ja... niin sinällä on ihan kunnon aseet. Siellä on yksi haski ammuttu kuoliaks. Tästä toi sitten rätkyttä. On koiria. Ja karhu meni keittiö. Tai tuolla se on. Tuolla no. Okei, tää ei oo yhtään hyvä juttu. Ei ole hyvä juttu. Okei, nyt me tehdään niin, että Liisa saa luvan mennä tohon. Okei, karhu tuli just sieltä ulos. Pahan pelkät mun haskit on teurastettu. Liisa kipasepas tonne noin. Se olisi kauhean kiva, jos toi elukka alkais puolustaa ite itteensä. Hyvä Liisa. Loistavaa Liisa. Okei. Ja Gabe on... Gabe on kuollut. Einari on kuollut. Ai Porthos ampui sen. Kukas tuolla on kylellä? Koira. Mä keskityn niin paljon tohon Liisaan, että... Voi paska. Käppä Liisa tosta tuolla... Yltät sä sillä pistoolilla lopsuttaa tota... Oi oi oi. Äkkiä piilo. Joo, ei muuta kuin karkuu. Katsotaan uudestaan, että jos tuolla ammuttais nytte niinku... Okei, sillä on tulipaloja. Ja. Puolet siirtokunnasta hengiltä. Okei, nyt ammun Liisa hyvin. Toi yksi raideri on tulossa tonne selusta. Onks Laurilla mitään asetta? Sillä on toi knife. Mennään Laura tohon. Ja tonne. Ja sit Liisa menee tohon noin ja nyt myllyttäkää sitä molemmilta puolet. Toivottavasti me saadaan toi hengiltä toi Porthos nyt etes. Ennen kuin lau... Hyvä. Toi yhden toi... Helkkarin kivääri, niin toi on kyllä ärsyttävä. Okei, mikäs toi Porthos? No, mun täytyy ehkä tossa... Oi hitto. Mitenköhän toi Liisa? Pääskö se tuolta ampuu? Eiku nytkö tää lähti karkuun? Eiku se liikkuu? Lähtikö se karkuun? Okei, nyt me tehdään semmonen juttu, että... Liisa saa, laitetaan automatiikat pois ja noin pois. Sitten me tehdään tota... Toi Lauran sänky, toi ei oo kenenkään sänky, koska meillä on kuollut. Niin laitetaan se, että se on vankien sänky ja sitten tosta tehdään toinen vankien sänky. Elikkä meillä on tossa kaksi ukkoa, niin voidaan ottaa vangeiksi. Lähtikö Liisa nukkuun? Joo. Okei, voi jösses. Nyt tuli kyllä todella ärsyttävä toi. Että täällä... Einari kuoli. Ja... Laura Reppanen joutuu vielä tulipaloja sammuttaa. Ja tässä nyt niinku lopputulemana aurinkopaneelit kärvähti ja ruuat tulee meneen pilalle ja... Jaa. Tilanne on inhottava. Erittäin inhottava. Katsotaan, saisiko Laura sammutettu ennen kuin toi tulipalo leviää. Meillä on kokemusta siitä, että kun metsässä on kunnon metsäpalo, että mitä se aiheuttaa.
Tää nyt on vähän... Okei, taas tulee niinku... Gruuppi tohon noin. Voi hitti, jos näille vie mun kasvimaalle. Nyt tästä mut ihan selkeesti oppii sen, että... Et olis sit hirveen hyvää, niin... Niin, kasvimaat eristää sit jotenkin niin, että... Niinku metsäpalot ei pääse sinne. Koska tääkin hieno ketjureaktio, että... Jees, mä ymmärrän, että... Pitää välillekin lähteä käymään syömässä. Ja sitten nukku. Hei, vesisade. Aivan timanttiseen aikaan vesisade. Voi jos se pikkusenko siisti. Okei. Liisalla on tulehdus. Mites täällä nyt menikään tää lääkintäjutut tota. Ja kumpikin pystyy toimimaan. Lääkärä, mutta tehdään nyt Laura silleen, että sori, mä herätän sut kesken unien ja käy lääkitseen tota, koska tässä niinku voi käydä huonoja juttuja. Okei. Nyt se lähti hakemaan ruokaa, mutta mä sanoisin, että tehdään silleen niin, että... Portos on kuitenkin hengissä. Capture. Sen lyöt sinne. Ja sen jälkeen niin... Onks tää nyt kuollu? Okei, toi toinen on kanttuve. Silloin se voi stripaata ja tee mitä teet. Ja nyt te tuolla... Niin. Okei, emänät sain tän puolen kondikseen ja... Jaa. Harmi vaan, kun nää tytyt ei oo niinku sosiaalisilta kyvyiltä niin mitenkään hirveen taitavia, niin. Se tarkoittaa vaan sit sitä, että... Et. Tän käppääminen kyllä voi olla niinku tode... Aha, okei. No, se ongelma ratkesi sille. Ei tarvii enää kapturata tota dude. Eli merkitäänpäs toi, että... Toi ei ole nää vankien sänky. Jätetään tonne vankien sänky. Ja näin. Liisi ja Laura. 200 hengissä. Tehdäänpä semmonen juttu nyt, että... Tehdään muistelupaikka noille raadoille, niin... Niin. Mites se nyt meni ikään? Structure. Mistä mä löysin hauda? Ei se voinut furniture olla. Misk, grave, tuolla. Eli... Eiks mä tohon sano? Näin se alkaa. Tehän siihen haudat valmiiksi, jos joku kävis ne kaivelemassa. Tytyt hyvin ansaa tulla levoille. Tässä nyt ei oikein auta muu kuin... Katsoo, että miten neidit pärjäälee ja jatkaa hommaa sitten eteenpäin. Ai niin. Mun piti noi eläimet, niin niillähän mun piti laittaa kanssa tota... Toi lepopaikka. Animal sleeping spottia ja... Ehkä mä laitan tonne noin. Tässä vaiheessa. Siellä on Nallen parantelut menossa, katsotaan. Ui. Nalle on vähän heikossa hapeessa. Siellä on ottanut tota noin aika pahasti osumaa. Karhu kuoli. Ei mahan mitään. Ja Laurako on huonossa hapeessa. Jep. Pari kaveria kuoli ja unta on häiritty ja kaikki eniten ärsyttää se, että ei näytä hyvältä. Okei, mutta se voi olla, että
Laurasta ei ole hetkeen meille apua tässä siirtokunnassa. Katsotaan, saako me toi yksi haski tosta noin. Missä meidän Laura lähti? Mitä sä Laura teet? Ai se meni katkoon puita. No ei siinä sitten. Tänään ei meillä. Sen verran ehkä tosta, että katsotaan, että saanko me aurinkopaneeleita, niin okei. Terästä puuttuu. Tilanne ei näytä parhaimmalta mahdolliselta, sanotaan nyt näin. Verta ja raatoja joka puolella ja tuolle nyt onneksi tota Liisa paranella, mutta niin kuin tää nyt näkyy, niin kumpikin on vähän heikossa hapeessa. Valitettavasti. Uupie on täysin parantunut. Se on varmaan toi koirulainen tossa. Katsotaas mikä meidän elukkatilanne nyt. Yksi haski ainoastaan jäi henkiin, kun meillä oli kolme haskia ja yksi karhu. No, tälleen sinne joskus käy. Ja tälleenhän sinne joskus käy, niin tarkoittaa sitä, että laitetaanpas toi hunterit ja sitten nyt joudutte opettelemaan asioita, ei mahan mitään. Näin. Okei. Ja sitten Liisalla on tulehdus. Ja tulehdukset on pahaa ja se on vielä munuaisessa, oikein puoleessa munuaisessa. Tässä Lauralla menee huili hetki. Ja nyt lähti, koska sataa, niin se on ehdottomasti paras hetki rakentaa hauta. Ja toinen. Jees. Tehdään kuule semmonen juttu, että ota siltä romut pois ja sitten käy hautaamassa. Näin. Sinne pääsi Einari hauta. Ja sitten hyvin ansaa tulee unille. Ai niin paitsi, että Liisan tulehdus munuaisessa kyllä pahenee. Mutta jos Laura on kuitenkin pakko nukkua, tässä voi käydä muuten huonosti. Olikos näistä kumpikaan nyt semmonen, että joka pystyy mettästä? No itse molemmat. Mihin sit toi Liisa lähti? Eiku Liisa nukkuu ja Lauraa. Kävi syömässä kasellilihaa. Noin. Ja siellä syötetään Liisalle perunaa ja sitten haudan kaivuuseen. Ja nyt mä melkein sanoisin silleen niin, että tehdään vielä toi seuraava juttu, eli käy strippaamassa toi vaatteet pois ja käy hautaamassa. Noin. Ja nyt Lissulle lääkettä, toivotaan, että keritään ajalla. Tulee johonkin asti päässyt, mutta ja noin Laura siellä istuttaa pottua, mutta tehdään kuule semmonen juttu, että käypäs toi raato strippaamassa ja hautaas. Selvitään vähän ehkä tosta nyt helpommalla. Ei ne raadot pyöri sinä enää ees. Ja tämähän tietysti sitten Liisa luonnollisesti, niin ei kun Liisa pärähtele. No se tietysti joo, täällä vähän. No moodit on pikkusen huonona, kun lempieläin kuoli ja kaikenlaista inhottavaa ja kipeänäkin on ja näin. No mihin meidän Laura lähti? Laura istuttelee jotakin. Koivuja laittanut istumaan. Istuttelee niitä joo. Joo. Toivottavasti toi Liisa tosta nyt paranisi. Täällä tulee tällainen, että tarvittaisiin lämpimiä vaatteita. Mä
tarttisin terästä, mutta kun mä en nyt muista, että minkä näköinen oli terästä, että mikä, mistä sitä voisi kaivaa. Mä muistan näistä mikään niin ei näytä teräkseltä automaattisesti. No hei, mä jatkan pikkusen tosta kameran ulkopuolella, niin katsotaan, että missä, miten meillä menee. Itse asiassa tilannehan tuossa pelissä jo niin pitkällä, että uuden toivon seikkailut niin jatkuu Liisa ja Lauran voimi sitten tästä eteenpäin. Eli kiitti kaikille seuranneille. Palataan seuraavassa jaksossa. Se on moi!